Niin, se on Lasu 2003 tässä, moi. Nyt me pelataan semmoista peliä kuin Clash Royale. Ja joo, mun pitäisi olla tässä. Mä oon tippunut pikkasen. Niin kuin huomaatte, tässä on mun tämänhetkinen dekki. Tässä on mun kortti. Ja eka peli mennä nyt. No, mä ehkä eniten käytän semmoset Minion Horse tohon ja sit Pekka siis. Koska se on tän hetken niinku mun tämmönen dekki. Sit ehkä puolet osas menee siihen, että mä käytän Princeä tai Wizardia tai Musketeeria. Joskus mä teen näin, että mä laitan Wizardin, sit mä annan sen mennä. Eli kun tää on tullut, mä annan sen tohon. Wizard saa lisää nopeutia voimaa. Mut jos ei se toimi, niin sitä täytyy ottaa Minion Horde. Minion Horde on siis hyvä, että kaikki mitkä on maan lähellä kävelee maassa, eikä ne voi ampua. Se on siitä hyvä, että sit niinku laittaa sen ja näin poispäin, että sit se niinku tappaa ne siitä suoraan. Mut joo. Eli mä tuun kuvaa kaikki erilaisia sarjoja. Mä tuun kuvaa esimerkiksi oma sarja tulee VO2. Siitä mä teen sarjan. Ja sit mä teen GTA Online Play. Niin siitä mä teen yhden sarjan. Sitten tulee varmaan 30 jaksoa. Ja no en mä tiedä mitä muut mä teen, mut te saatte ehdottaa sieltä, että mitä oli periaatteessa mun ongoja. Voitte ottaa kommenttiboksiin vähän tietoa, että pelaaks te tätä peliä, missä areenassa ootte. Joo, mä oon ehkä vähän huono, koska mä en oo sinänsä pelannut tätä hirveemmin. Mut täältä näkee kaikki nämä mun jutut. Tässä on nyt niinku, no tästä lähtien niin voitin, hävisin. Siitä se näyttäkin, mun edestä sanoo. Joo, ja tästä tuli meiltä niinku tasapeli. Joo, noi oli vähän semmosia. Ja nyt mennään toiseen peliin ja mä pelaan tällainen niinku jaksoittain, no tästä on oma jakso, mut mä niinku pelaan näitä jaksoittain, eli 3 ottelua per jakso. Niin, näin mä ainakin sitten. Tää on niinku mun semmonen hyvä juttu, että esimerkiksi huomenna saattaa tulla GTA Online Play jakso 1. Mut mä en sano sitä täysin varmaksi, että sitä tulee. Mut ainakin viikossa tulee 1 jakso tätä. Ja toi 1 jakso GTA. Sen mä voin luvata. Et joka viikko tulee 1 jakso Clash Royalea ja GTA. GTA saattaa olla semmonen joku tunti, 2. Tai no niin, kauan kun tää jaksaa vaan kuvata. Mut joo. Tää on sit meidän matsi täällä. Eli tähän mennessä me ollaan pelattu
2 peliä ja voitettu molemmat. Eli jos me nyt seuraava voitetaan, niin koko jakso on ollut voittamista. Eli toivottavasti me voitetaan tää. Ja syy miksi mä sanon, että good game, niin on se, että mä haluan, että tästä tulee tosi hyvä peli, koska tää on mun ensimmäinen tämmönen video, niin sen takia. Niin kuin näette, nyt tää saattaa mennä aika hyvin ja tää kestää noin minuutin ehkä. Nyt on mennyt 5 minuuttia näissä kaikissa. Mutta muuten tää on suurimmaksi osaksi mä ehkä teen näin, että mä hyökkään ainoastaan. Jos tulee sellainen kauhea rökkelmä, niin sit mä tietty puolustan, mutta no muuten en. Ei, tää oli huono matsi. Vastustajalle jäi 414 HP. Joo, mut tää viimeinen nyt hävittiin. Mut laittakaa alas viestiä mitä pelejä haluaisitte nähdä niinku kännykällä ja leikkarilla. Ja mä voisin katsoa niitä, joo, laittakaa alas. Mut se oli Lasu 2003 tässä, moi! Nähdään ensi videossa. Sois, moi moi moi!